Näyttäisi oleva näillä nuorilla. Se kääntyy. Joo. Alkaako se olla jo vai minkä verran sitä on niitä kyllä? Tässä. Joo. Ja siitä Tässä jo. Termometriä ja kolmiloikkia. Joo. Tuossa oli just. radalla kilpaillaan. Vaan se sääntöjäkin on muuttunut, että ei vaan näitä aika pientä on kasvanut. Vähemmän. Ei. Mennäänkin kohta. Onko se kureihin vaan, niin saatko tulla hyvän joukkoon? Onko ne sanottuja sanoja? Ei muutoksia. Täydellisiä. Homma hoituu. Taas se kädet. Matin kuvaamaan ainakin. Hyvä jakso. Hurja meininki täällä. Tää on semmoinen. Täältä korva. 27. 68. Ei muutoksia. 4. numero 116. Laura Vaikko. Kaikki vittuuttaa vaikka. Sä sanot, että keskittyy, pitää olla näin. Se selvästi nyt tekee, että se on vielä se. Turha opetella vielä sellaista täydellistä ja isompaa täydellistä. Tämmöisiä. Tarkat kokemaan. Sitten nousuvälissä kanssa. Sivusta. Kun tuuli painaa se heiton vielä tänne. Niin. Pojat 13 kilpailusta. Puolet mitallista. Jännys osaa. Ja siellä kilpailuja sitten sitä oman läppärinsä kanssa kisaan. Pistautuu Jatti Joensuun. Minä menin sanomaan. Päällekkäin tapahtunut. Se perään. Saate Korhonen. Sulla on 5 metriä. 115. Niin jo. Ja sulla on yli 5 metriä parempi kuin. 12.21. Yli 5 metriä. Niin on tehty enemmän kuin äsken. Oli 12. Heittämään Anni Viistonen valmistautuu Sofia Heinonen. Heinonen ja valmistautuu Milla Koski-Vähälä. 15. 1. Joo, menikin paremmin noita. Tuokin olisi ollut, mikä on sulla huonoin, niin sun ennätys. Olis tuo ollut paras? Myöskin tässä urheiluradan juoksulla tapahtunut menettelyjuoksua, niin toivomaan, että myöskin tämän ajan kieltä valitettavasti yhteydessä voisi tapahtua turvallisesti. Tässä on sekä heidän omaa sautaminen kentällä ei ole mahdollista. Ennätys tuli 15 eilen kanssa. Lisäksi mokkapäämäisiä
Se on hieno, kun oli 12 metriä jotain tätä. Ilkalle puolet. Mitä tästä päivästä? Mielessä ripeille. Ripeille. Eikä se oo. Minä on kaiken lisäksi vihreä. No ei silloin ole se. Kärkinoteilla on hyvä päässä loistavaa käydään tuolta lounastyömässä. Ja melkein Jorma Markuksen näköinen. Mietää niin. Justiin noin taas milloin. Taas heitit yli 5. Nyt ei tarvitse kuule enää.